Minä olen aikuisohjauksen koordinaatioprojektin projektisuunnittelija Jaakko Rousu. Tämänkertaisessa Opinopi-podcastissa puhuu Timo Aro, valtiotieteen tohtori ja Porin kaupungin kehittämispäällikkö. Hän pohtii podcast-haastattelussa projektituotosten vakiinnuttamista yleisemmin Suomessa sekä sitä, minkälainen on hyvä projektituotos. Haastattelu nauhoitettiin viimeisimmän Opinopi-klinikan yhteydessä, eikä haastattelutila valitettavasti ollut paras mahdollinen. Taustalta kuuluu siis jonkin verran hälinää. Tästä pahoittelumme. Kerro ensi alkuun itsestäsi ja työkokemuksestasi tässä projektimaailmassa. Joo, mulla on noin 15 vuoden projektikokemus ja olen ollut hyvin erilaisissa rooleissa. EU-projektien arvioitsijana, rahoittajana, konsulttina, kouluttajana, projektipäällikkönä. Ja nyt viimeiset 2 vuotta Porin kaupungin kehittämispäällikkönä, eli tarkastelen kehittämis- ja hanketoimintaa taustaorganisaation näkökulmasta. No, tämä sun klinikan puheenvuoron aihe oli, että mikä mättää projektituotosten vakiinnuttamisessa. No, jos lähestytään tätä aihetta vähän laajemmalla tasolla, niin millä mallilla vakiinnuttaminen ylipäätänsä on Suomessa, niin projektituotosten vakiinnuttaminen? Joo, no se on aika heikolla tolalla siinä mielessä, että meillä on ollut pitkään projektien kehittämisrahaa käytettävissä. Ja oma henkilökohtainen mielipiteeni on, että kehittämisrahaa on ollut niin paljon tarjolla, että se on johtanut monessa organisaatiossa hanketehtailuun ja löysään omistajuuteen. Eli hankkeita on haettu uudelleen ja uudelleen, ja projektien tuotoksia ei ole osattu, haluttu tai kyetty riittävässä määrin hyödyntämään toiminnan kehittämisessä. Vakiinnuttaminen on yksi tärkeimmistä kehittämistoimintaan liittyvistä asioista, millä tavalla projektien kehittämät tuotokset otetaan pysyvään käyttöön, mutta se on kaikkein eniten aliresurssoitu, alihyödynnetty voimavara tällä hetkellä. No, osaatko antaa jotain käytännön ohjeita, että miten niin ennen projektin aloittamista, niin miten siinä vaiheessa voisi huomioida tätä vakiinnuttamisvaihetta sillä, että se myös onnistuisi? Joo, hyvä kysymys siinä mielessä, että jokaisen projektin pitäisi jo suunnitteluvaiheessa miettiä sellainen kysymys, entä jos projekti onnistuu? Eli mitä tehdään projektin tuotoksille suunnitelmallisesti hankkeen elinkaaren aikana, kenelle siirretään, miten siirretään ja mitä resursseja siinä on saavutettavissa. Eli kyse on pitkästä prosessista, joka pitäisi ottaa huomioon hankkeen ensimmäisestä hetkestä alkaen. Ja se ei pääty edes siihen, kun hanke päättyy, vaan vastuu siirtyy sitten taustaorganisaation edustajille. No, miten yleensä ottaen jatkuvuutta tässä projektimaailmassa voitaisiin parantaa silleen, että kun aloitetaan uusia projekteja, niin niissä ei tehdä uudestaan sellaisia asioita, jotka joku vanha projekti on jo tehty? No, projektien jatkuvuus on aika usein ollut sitä, että organisaatio hakee jatkoprojektia ja jatkon jatkoprojektia ja toista vaihetta ja kolmatta vaihetta. Oikeastaan ongelma on varmaan siinä, että meillä on aika pirstaloitunut tämä byrokraattinen järjestelmä taustalla. Kymmenkunta ministeriötä, 15 ELY-keskusta, 19 maakuntaliittoa ja niin edelleen. Ja kaikilla on oma roolinsa projekti- ja kehittämistoiminnassa. Ja se on johtanut siihen, että edes yhden alueen sisällä ei osata täysimääräisesti hyödyntää muiden hankkeiden aikaansaamia käytäntöjä, kokemuksia, tuotoksia, tuloksia. No, mitkä on suomalaisen projektimaailman vahvuuksia? No, meillä on hirveän paljon vahvuuksia, jotka liittyy ennen kaikkea projektihenkilöstön osaamiseen, ammattitaitoon, verkostohallintakykyihin ja jatkuvaan kehittämiseen. Projektiammattilaiset ovat ihan uusi ammattiryhmä, joka on tullut tässä ehkä viimeisen 15-20 vuoden kuluttua. Heidän osaaminen on aivan huippua, mutta aika usein se osaaminen menee siinä mielessä hukkaan, että tämä projektiammattilaisten joukko siirtyy aina projektista toiseen ja monet hyvät ja loistavatkin tuotokset jäävät hyödyntämättä. No, tässä on tullutkin jo paljon tämmöisiä niin tavallaan parannuksen kohteita projektimaailmassa, mutta onko vielä jotain niin semmoisia keskeisiä asioita, mitkä tulisi mieleen? No, kaikkein keskeisin on varmaan systemaattisuus ja suunnitelmallisuus ja asioiden resurssointi.
Ja oikeastaan niihin tiivistyy kaikki olennaiset asiat. Ja ehkä neljänneksi asiaksi nostaisin kehittämishenkilöstön ja taustaorganisaatioiden avainhenkilöiden välisen toimivan suhteen. Se on kaiken A ja O. No, minkälainen on hyvä projektituotos? Hyvä projektituotos on sellainen, että se on kuvattu, se on määritelty ja se kyetään siirtämään normaaliin käyttöön pysyvien organisaatioiden hyödyksi. No, mitkä sitten niin tässä projektituotteistamisessa on näitä niin kuin pahimpia tavallaan sudenkuoppia, mihin? Varmasti se, että projektituotteistamiseen, sisäiseen ja ulkoiseen tuotteistamiseen ei osata riittävästi varata omia resursseja eikä hyödyntää ulkopuolista asiantuntemusta ja osaamista. Tuotteistamisprosessi monesti alkaa liian myöhään vasta siinä vaiheessa, kun hanke on jo elinkaaren päättymisvaiheessa ja kehittämistyö ja tuotteistamistyö jää tavallaan kesken. Ja aika usein projektihenkilöstö on lähtenyt jo toisiin tehtäviin tai toisiin organisaatioihin ja vastuu jää hakijaorganisaation vastuulle ja heillä välttämättä ei ole halua, kykyä, resurssia viedä sitä tehtävää loppuun. Kiitoksia. Kiitos. Siinä kaikki tällä erää. Opinopi podcast taas viikon kuluttua. Mikäli sinulla on jotain kommentoitavaa tai haluat esittää aiheita tuleville jaksoille, kommentteja voi esittää Opinovi-kanavalla, Facebookissa ja Twitterissä tai suoraan sähköpostitse minulle osoitteeseen jaakko.rousu@jamk.fi. Tapaamme taas viikon kuluttua.